Jyväskylässä vielä pimeänä. Joukkueet ovat saapunut parahiksi estraadille. Lauantai-illan huumaan tämän ottelun tuomari parina toimivat Anssi Salonen sekä Jouni Saukkonen. Ensimmäinen aloitusvoitto tulee Bluesille. Malmivaara pistää oman sinisen tuntumasta kiekon tarkille. Löfman törmää aika rajusti siinä Kantolan kanssa. Kantola oikoo kypärää ja jatkaa kamppailua. Hännikäinen ahdistaa Malmivaaraa. Löfman tulee kaivamaan kiekon jypille. Jani Tuppurainen odottelee jo maalin edusta. Larjakuseta luoman laukaus lähtee ja ensimmäinen maali on todella lähellä heti ensimmäiseen vaihtoon. Ja onko se kiekko vieläkin pelattavissa? Espoo Jäähongan kasvatille. Viides SM-liiga kamppailuu periin, kaventaa keskustaa kohti, pääseekö laukomaan, jättää kemiläiselle, ei maskia. Kemiläinen ampuu maalin, Valtteri Kemiläinen, ikää 22 vuotta, ja tässä hyvät katsojat, kirjoitetaan historian kirjoihin SM-liigan osalta seuraava maalin tekijä. Uran ensimmäinen liigaosuma Valtteri Kemiläiselle. Nyt on Bluesilla ensimmäinen pidempi pyöritys koko ottelussa JYP-alueella, ja tuottaako se tulosta heti? Rantakari ampuu! Kiekko on maalivahdin alueella. Kai Kantola on ohjaamassa maalin edustalla. Tiukka tilanne tulee Tuomas Tarkin maalille. Bluesin sähläykset jatkuvat edelleenkin. Mitä tekee Malmivaara kiekon kanssa? Nyt saa pelattua omille. Ja tulisiko tässä keskialueen onnistunut ylitys? Tuleehan se. Miro Aaltonen kääntää keskustaa tavoitellen Makkosta. Aaltonen ampuu maalin! Bluesin toinen hyökkäys koko ottelussa, kun kohta ensimmäinen erä päättyy ja Miro Aaltonen upottaa längistä kiekon sisään. Tuloksellisesti kyllä Blues saa olla todella tyytyväinen, jos tässä 1-1 lukemissa hetken kuluttua lähdetään erätauolle. Ennen kuin maali syntyy, sitä ennen 17 minuuttiin Tuomas Tarkilla ainoastaan yksi torjunta. Pelaaja kiertää poikki kentän ja pääsee kiekon kanssa alueelle sisään ja käykö tolpassa vai osuiko Tarkin olkapäähän. Ja kakkos YVC:n todennäköisesti sitten tšekkipakki Peter Zamorski tulee ainoaksi pakiksi. Hirsovits, Kantola, Kantola veivaa, mutta eipä tee maalia. Näppärä harhautus ja tolpassahan se kilahtaa. Hännikäiselle hyvä paikka rakentaa. Nyt puolestaan kotijoukkue ja Talaaja jyrää Nikun tylysti. Niku loukkaantuu tilanteessa ja nyt saattaa olla ulosajon paikka. Selästä tulee Roope Talaaja taklaamaan. JYP vaihtaa seuraavan ketjun jälleen. Hännikäinen ja Boys kurvaavat vasempaan kaistaan. Ikonen tulee keskelle, tekee itsensä pelattavaksi. Hännikäinen on kovassa vauhdissa. Viivapelaajaksi tulee Kemiläinen. Kemiläinen siirtää Ikoselle. Ikonen ampuu lämärillä ja kiekko maaliin! Onko Anssi Löfman ohjaamassa vai meneekö suoraan? Kolmas ylivoimamahdollisuus tuottaa tuloksen kotijoukkueelle, kun ottelu on puolivälissä. Juuso Ikonen lämärillä kiekko sisään ja Valtteri Kemiläinen kirjauttaa jo toisen tehomerkintänsä. Hännikäinen odottaa keskustassa jälleen paikan vaihtoa. Ikonen hakee oman ratkaisun, Hännikäinen. Hännikäinen maalin eteen, Nieminen oli yllättävän kauan poissa veräjän suulta. Kemiläinen, maltti riittää. Löfman, maali, Anssi Löfman, 3-1. Kaksi perättäistä ylivoimaa tuottaa JYPille tuloksen. Lukema 3-1, maalintekoaika 34-10. Anssi Löfman viimeistelee kauden toisen maalinsa. Ja olisiko näin, että Valtteri Kemiläinen nappaa kakkosyöttäjän merkinnän tähän maaliin? Seppälä, Lahti nappaa kiekon, mutta näin pääsee Blues kääntämään. Vikkelä liikkeinen, Seppälä tuo hyökkäystä. Opetalaja ampuu ja tyylitelty torjunta tulee Tarkilta. Bluesilla vähän erikoinen hyökkäys, siinä nimittäin oli Talajan molemmilla puolilla puolustaja pari. Liivikin pelihuumori on koetuksella. Hänet tyrmättiin äsken ja mussutus kävi tuomarille pitkään ennen kuin meni vaihtopenkille. Lahti pitkästä aikaa kiekko Niemiselle ja hän tarjoilee paikan Tuomas Piilmanille. Kemiläinen laukaa maalin! Neljäs tehopiste Kemiläiselle, videolle mennään. Oliko Boysin ohjaus korkealla mailalla? Mikäli maali hyväksytään, niin ottelu on ratkennut. Viimeinen 5-minuuttinen on pyörähtänyt käyntiin.
Daryl Boyce on maalin edustalla nähdäkseni ohjaamassa. Neljä yksi, Daryl Boyce, toinen maali. Hännikäinen, Tuppurainen vauhtiin vierestä. Rantakari pelaa Tuppuraista vastaan ja Hännikäisen liike jatkuu. Ja aivan upean pelin pelannut Markus Hännikäinen saa nyt myöskin maalin muodossa kirjauttaa nimensä kirjoihin. 5-1 otteluajassa, 57-24. Yhteen maaliin mahdollisuus. Ja kyllä sieltä aloitusvoitto tulee. Rantakari ampuu kiekko kulmaan ja kamppailu päättyy Jyväskylässä. Se päättyy JYPin aika selkeän näytöksen jälkeen 3 pisteen voittoon. Loppulukemat ovat 5-1.